Tervetuloa seuraamaan videotani, joka kertoo hyvin ajankohtaisesta aiheesta. Siitä, mikä on luojamme tarkoitus ja tahto luotujensa suhteen, ja siitä, miten me kapinoivat syntiin langenneet ihmiset elämme elämäämme. Jumala tahtoo pelastaa ja ohjata oikealle tielle, ja hylkäämään kaiken väärän ja turmelevan. Tämän videon kertomus on vakava sanoma tämän ajan ihmisille, sinulle ja minulle. Luen kirjasta Suuri taistelu luvun viimeinen varoitus. Kirjan kirjoittaja on hengellinen kirjailijatar ja Jeesuksen sanan saattaja, profetoimisen hengen omannut Ellen G. White. Hänen kirjallinen tuotantonsa on edelleen luetuimpien hengellisten kirjojen joukossa. Viimeinen varoitus. Tämän jälkeen näin taas yhden enkerin tulevan alas taivaasta. Hänellä oli suuri valta ja hänen kirkkautensa valaisi koko maan. Hän huusi kovalla äänellä. Kukistunut, kukistunut on suuri Babylon. Siitä on tullut pahojen henkien tyyssiä ja kaikkien saastaisten henkien ja kaikkien saastaisten ja inhottavien lintujen pesäpaikka. Minä kuulin taivaasta toisenkin äänen, joka sanoi, lähtekää pois, jättäkää hänet, te, jotka olette minun kansaani, ette te joutuisi ottamaan osaa hänen synteihinsä, ettekä jäisi alttiiksi niille vitsauksille, jolla häntä lyödään. Näin kertoo ilmestyskirja luku 18, jakeesta 1 ja jakeeseen 4. Toisen enkelin sanoma on julistettava uudelleen, täydennettynä maininnalla turmeluksesta, joka on levinnyt Babyloniin sanoman ensimmäisen julistuksen jälkeen. Tässä kuvattu tilanne on kauhistuttava. Aina kun totuus ylätään, ihmisten mieli pimenee ja sydän paatuu. He jatkavat Jumalan laissa olevan käskyn polkemista, kunnes alkavat vainota niitä, jotka pitävät sen pyhänä. Kristusta väheksytään halveksimalla hänen sanaansa ja kansaansa. Uskonnollisuudesta tulee verho, jonka taakse kätketään mitä alhaisinta pahuutta. Usko spiritismiin avaa oven riivaajien opeille, ja näin pahojen enkelien vaikutus ulottuu kirkkoihinkin. Babylon on täyttänyt syyllisyytensä mitan, ja tuho on oven edessä. Mutta Jumalalla on vielä kansaa Babylonissa, ja nämä uskolliset on kutsuttava pois, jotta he eivät osallistuisi hänen synteistään, ja jäisi alttiiksi niille vitsauksille, joilla häntä lyödään. Enkeli tulee taivaasta, valaisee maan kirkkaudellaan ja ilmoittaa Babylonin synnit. Kutsu kuuluu, lähtekää pois, jättäkää hänet, te, jotka olette minun kansaani. Nämä julistukset muodostavat viimeisen varoituksen, joka annetaan maan asukkaille. Maan vallat yhtyvät sotaan Jumalaa vastaan ja määräävät kaikki pienet ja suuret, rikkaat ja köyhät, vapaat ja orjat, mukautumaan kirkon tapoihin ja viettämään väärää lepopäivää, eli sapattia, eli sunnuntaita. Kaikkien, jotka kieltäytyvät, julistetaan lopulta ansainneen kuoleman tuomio. Toisaalta taas Jumalan laki vaatii viettämään luojan lepopäivää, eli lauantaita, ja uhkaa lainrikkoja rangaistuksella. Sen jälkeen, kun kiistakysymys on tehty kaikille selväksi, ne, jotka hylkäävät Jumalan lain noudattaakseen ihmisten asetusta, ottavat peron merkin, osoitukseksi kuuliaisuudestaan Jumalaa vastustavalle vallalle. Se, joka kumartaa petoa ja sen kuvaa ja ottaa otsaansa tai käteensä sen merkin, joutuu yhtä lailla juomaan Jumalan vihan viiniä, joka laimentamattomana on kaadettu Jumalan vihan maljaan. Jumalan viha ei kohtaa ketään ennen kuin hän on tajunnut totuuden ja päättänyt hylätä sen. Monilla ei ole ollut tilaisuutta kuulla tätä aikaa koskevia erityisiä totuuksia. Jumala, joka tuntee jokaisen sydämen, ei jätä ketään totuuden ystävää epätietoisuuteen tämän taistelun ydinkysymyksistä.
Jokainen saa riittävästi valoa voidakseen valita järkevästi. Uskollisuuden koe. Kiistelyn kohteena on nimenomaan sapaatti, uskollisuuden suuri koetinkivi. Väärän sapaatin viettäminen tulee olemaan osoitus alamaisuudesta Jumalaa vastustavalle vallalle, kun taas oikean sapaatin viettäminen todistaa uskollisuudesta luojaa kohtaan. Yhden ryhmän ottaessa peron merkin, toinen ryhmä ottaa Jumalan sinetin. Ennustukset uskonnollisen suvaitsemattomuuden noususta, siitä, että kirkko ja valtio vainoaisivat niitä, jotka pitävät Jumalan käskyt, on julistettu perusteettomiksi ja mielettömiksi. Mutta kun sunnuntainvieton pakolliseksi tekemistä ajetaan laajalla rintamalla, mahdottomalta näyttänyt näyttääkin muuttuvan nopeasti mahdolliseksi, ja sanoma synnyttää vaikutuksen, jota sillä ei aiemmin voinut olla. Jokaisen sukupolven aikana Jumala on lähettänyt palvelijoitaan nuhtelemaan maailmaa ja seurakunnan syntejä. Monet uskon puhdistajat päättivät työnsä alussa osoittaa suurta varovaisuutta kirkon ja maailman syntien tuomitsemisessa. He toivoivat voivansa puhtaalla kristillisellä elämällään johtaa ihmiset takaisin Raamatun oppeihin. Mutta sitten Jumalan henki tuli heihin ja seurauksia pelkäämättä he ryhtyivät julistamaan Raamatun selviä totuuksia. Samalla tavalla tullaan julistamaan kolmannen enkelin sanomaa. Herra tulee toimimaan nöyrien ihmisten välityksellä, jotka pyhittäytyvät hänen palvelukseensa. Pätevyys työhön saadaan pyhän hengen voitelusta pikemmin kuin oppilaitoksista. Sisäisen pakon ajamina ihmiset lähtevät pyhällä innolla julistamaan Jumalan sanomaa. Babylonin synnit paljastetaan, ihmiset havahtuvat. Tuhannet eivät ole koskaan kuulleet tällaisia sanoja. Babylon on langennut syntiensä vuoksi ja siksi, että se on hylännyt totuuden. Kun ihmiset menevät opettajiensa luo kysymään, onko asia näin, sananjulistajat yrittävät tyynyttää heidän heränneen omantuntonsa valheilla. Mutta koska monet vaativat asiasta selvää Raamatun ilmoitusta, kansan suosiossa olevat sananjulistajat yllyttävät syntiä rakastavat väkijoukot pilkkaamaan ja vainoamaan sananjulistajia. Papisto tulee ryhtymään lähes yli-inhimillisiin ponnistuksiin estääkseen valoa loistamasta ja tukahduttaakseen näitä elintärkeitä kysymyksiä koskevan keskustelun. Kirkko vetoaa valtiovallan apuun. Ja paavikunnan kannattajat ja protestantit yhdistävät voimansa tässä asiassa. Kun pakollista sunnuntainviettoa vaativa liike tulee rohkeammaksi, Jumalan käskyjen pitäjiä uhataan sakoilla ja vankeudella. Muutamia houkutellaan korkeilla viroilla ja muilla eduilla kieltämään uskonsa. Mutta he vastaavat, osoittakaa Jumalan sanalla, että me olemme väärässä. Oikeuteen haastetut puolustavat voimakkaasti totuutta ja osa kuulijoista päättää pitää kaikki Jumalan käsky. Näin valo loistaa tuhansille, jotka eivät muuten saisi tietoa näistä totuuksista. Kuuliaisuutta Jumalaa kohtaan tullaan pitämään kapinana. Vanhemmat suhtautuvat uskovaan lapseensa ankarasti. Lapsia tehdään perinnöttömiksi ja ajetaan pois kodista. Mutta vainon kohteeksi joutuvat kaikki ne, jotka haluavat elää hurskaasti Kristuksen Jeesuksen ovina. Näin sanoo Raamattu. Kun totuuden puolustajat kieltäytyvät kunnioittamasta sunnuntaita, jotkut heitetään vankilaan, osa ajetaan maan pakoon ja muutamia kohdellaan orjina. Kun Jumalan henki vedetään pois ihmisistä, tapahtuu outoja asioita. Ihminen voi olla hyvin julma, kun Jumalan pelko ja rakkaus ovat hävinneet. Myrsky lähestyy. Myrskyn lähetessä monet, jotka ovat tunnustaneet uskovansa kolmannen enkelin sanoman, mutta joita kuuliaisuus totuudelle ei ole pyhittänyt, jättävät paikkaansa ja liittyvät vastustajiin. He näkevät asiat melkein samassa valossa kuin maailma ja siirtyvät enemmistön puolelle.
jotka kerran iloitsivat totuudesta, käyttävät lahjojaan ja puhetaitoaan toisten eksyttämiseksi. Heistä tulee entisten veljeensä katkeria vihollisia. Nämä luopiot ovat saatanan tehokkaita asiamiehiä. He panettelevat ja syyttävät sapatin viettäjiä ja yllyttävät vallanpitäjät näitä vastaan. Herran palvelijat ovat antaneet varoituksen. Jumalan henki on pakottanut heidät siihen. He eivät ole pitäneet silmällä maallisia etujaan, eivätkä pyrkineet säilyttämään mainettaan tai henkeään. Työ näyttää ylittävän heidän mahdollisuutensa, silti he eivät voi perääntyä. Tuntien avuttomuutensa he pakenevat kaikkivaltian luo saadakseen voimaa. Jokaisella aikakaudella on ollut oma erityinen totuutensa, joka on vastannut Jumalan kansan tarpeita tuona aikana. Jokainen uusi totuus on herättänyt vastustusta. Kristuksen lähettiläiden on tehtävä velvollisuutensa ja annettava Jumalan huolehtia seurauksista. Vastustus kiihtyy. Vastustus kiihtyy ennennäkemättömän voimakkaaksi. Jumalan palvelijat ovat taas ymmällä, sillä heistä tuntuu kuin kriisi olisi heidän aiheuttamansa. Mutta oma tunto ja Jumalan sana vakuuttavat, että he toimivat oikein. Heidän uskonsa ja rohkeutensa lisääntyvät tarpeen mukaan. Heidän tunnuslauseensa on: Kristus on voittanut maan vallat. Pelkäisimmekö me voitettua maailmaa? Kukaan ei voi palvella Jumalaa liittymättä taisteluun pimeyden joukkoja vastaan. Pahat ihmiset yrittävät erottaa hänet Jumalasta houkuttelevilla kiusauksilla. Kun tämä ei onnistu, turvaudutaan voimaan oman tunnon pakottamiseksi. Mutta niin kauan kuin Jeesus toimii ihmisten välittäjänä maan pyhäkössä, pyhä henki hillitsee vallanpitäjiä ja kansaa. Vaikka monet vallanpitäjistä ovat saatanan aktiivisia asiamiehiä, Jumalallakin on omat edustajansa maan johtajien keskuudessa. He pysäyttävät pahuuden mahtavan virran. Totuuden vihollisten vastarinta estetään niin, että kolmannen enkelin sanoma voi suorittaa tehtävänsä. Viimeinen varoitussanoma herättää näiden johtavien miesten huomion, ja muutamat ottavat sen vastaan ja seisovat Jumalan kansan riveissä ahdistuksen aikana. Kevätsade ja suuri huuto. Kolmannen enkelin avuksi tulee enkeli, joka valaisee kirkkaudellaan koko maan. Ensimmäisen enkelin sanoma vietiin maailman kaikille lähetysasemille. Ja joissakin maissa heräsi suuri uskonnollinen innostus sitten uskonpuhdistuksen päivien. Mutta vielä suurempi kiinnostus syntyi kolmannen enkelin viimeisen varoituksen johdosta. Silloin suoritetaan samanlainen työ kuin oli helluntaina. Syyssade annettiin evankeliumin julistuksen alussa, jotta kallisarvoinen sieve nousisi oraalle. Työn lopussa annetaan kevätsade sadon kypsyttämiseksi. Suuri evankeliumistyö ei pääty pienemmällä Jumalan voiman ilmenemisellä kuin se alkoi. Ennustukset, jotka toteutuivat syyssateena evankeliumistyön alussa, toteutuvat uudelleen kevätsateena sen lopussa. Tämä on se virvoituksen aika, josta apostoli Pietari puhui. Kasvot pyhää intoa loistaen Jumalan palvelijat tulevat kiiruhtamaan paikasta paikkaan julistaen taivaan sanomaa. Ihmeitä tehdään, sairaita parannetaan. Myös saatana tekee valheellisia tunnustekoja ja saa tulen lyömään taivaasta maahan ihmisten nähden. Näin maan asukkaat pakotetaan tekemään valintansa. Sanoman menestys ei niinkään perustu todisteluihin kuin Jumalan hengen synnyttämään syvään vakaumukseen. Todisteet on esitetty. Julkaisulla on ollut oma vaikutuksensa, mutta silti monet eivät ole täysin käsittäneet totuutta. Nyt totuus nähdään kirkkaudessaan. Perhesuhteet ja seurakuntayhteys eivät enää pysty pidättämään vilpittömiä Jumalan lapsia. Totuutta vastustavista voimista huolimatta suuri joukko siirtyy Herran puolelle.
Suuri taistelukirjan viimeiset luvut kertovat paljon sunnuntaista ja odotettavissa olevasta sunnuntailaista. Toisaalta se painottaa, että sapatti eli lauanto on Jumalan asettama lepopäivä. Luomiste on muistomerkiksi. Ja pohjimmaltaan onkin kyse ei vain näistä päivistä, mikä on oikea lepopäivä, vaan tänä lopun ajalla siitä, millaisen maailman kuvan ja ihmiskäsityksen olemme omaksuneet. Nykyinen valtavirta opettaa evoluutiota, jossa elämä on syntynyt itsestään ilman jumalallista ohjausta, ja me ihmiset olemme vain yksi eläinlaji, jolla ei ole mitään tarkoitusta eikä tulevaisuutta, eikä toivoa kuoleman jälkeisestä elämästä, vaan me häviämme maan tomuun. Tämänkaltaisen ihmiskuvan merkiksi sopiikin sunnuntai, joka on alun perin auringon jumalalle Mitralle pyhitetty päivä. Palvottiinhan sunnuntaina luotua luojan sijaan, eli aurinkoa. Sapatti luomistyön merkkinä taasen johdattaa meidät uskomaan rakastavaan, hyvään Jumalaan, joka on kaiken luonut, ja me ihmiset hän loi omaksi kuvakseen, ei suinkaan eläimiksi. Valitettavasti olemme yhtyneet kapinaan luojaamme vastaan, ja siksi Jeesus Kristus, Jumala itsekin, tuli maailmaan ja sovitti syntimme ristillä, että me uskon kautta häneen saisimme sovituksen ja uuden ymmärryksen todellisuudesta, joka on täynnä hyvyyttä, iloa, onnea ja rakkautta. Nyt on pelastuksen päivä, nyt on oikea aika valita usko, luojaamme ja lunastajaamme, Jeesukseen Kristukseen. Lausun lopuksi Isä meidän -rukouksen, jonka Jeesus opetti ja joka löytyy Matteuksen evankeliumista luvusta 6, jakeesta 9-13. Jeesus sanoi, rukoilkaa te siis näin, Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän velkamme anteeksi, niin kuin mekin annamme anteeksi meidän velallisillemme. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia, iankaikkisesti. Aamen. Kiitos, että olet ollut seurassani, hyvä kuulija. Kotisivuillani www.saviastia.fi on lisää hyvää hengellistä sanoa. Ja seuraa myös YouTube-kanavaani nimellä Ilkka Kuikka.